Hello! Eli nyt on siis tosiaan vuosi 2015 ja tää on mun ensimmäinen video tänä vuonna. Ja mä ajattelin aloittaa tän 2015 vuoden täällä YouTuben puolella muistelemalla vuotta 2014. Mut mä en ehtinyt viime vuoden puolella tätä tehdä ja mä haluaisin näyttää teillekin näitä pätkiä, mitä mä oon viime vuonna kuvaillut. Täällä on ihan random pätkiä. Mä ajattelin ensin, että mä kertoisin teille tästä vuodesta, tai siis siitä viime vuodesta. Mutta jos mä alkaisin kertomaan, niin tästä tulisi ihan liian pitkä, koska ne videoklipit vie sen verran aikaa tästä videosta. Joten mä vaan jätän sen varmaan noiden varaan. Mut sen verran mä sanon vuodesta 2014, että musta oli tosi hyvä vuosi. Tää oli parempi kuin 2013, koska 2013 vuosi meni vähän alakanttiin niin kuin ton urheilun kannalta ja muutenkin oli vähän surullista. Mutta nyt tää vuosi, niin ennätyksiä tuli uudestaan, pääsin sille tasolle, missä oli ja paremmallekin. Tutustuin uusiin ihmisiin, tein kaikkea uutta, kävin tubemiiteissä. Kaikkea tällaista, niin tää oli ihan erilainen vuosi kuin aikaisemmat ja näin. Mutta nyt ettei tässä tule ihan liian pitkä video, niin siirrytään katsomaan niitä videoklippejä. Ja ne on tosiaan myös ihan sekalaisessa järjestyksessä, joten älkää siitä välittäkö. Mutta tässä ne nyt tulee. Mä lähden kauppaa täällä. Joo, me mennään kauppaa tän jälkeen, niin Teemu lähtee näissä ehdottomasti. Mie en anna se lähtee metsäpeseen. Haluatko ulos mennä? Etkö sä vasta ollut ulkona? Olit ulkona vasta. Olit. Mites Vekku? Vekku on samaa mieltä, että teidän pitää käydä katsomassa video. Ja Vilikin on. Vili, etsiinkö? Ootsi samaa mieltä? Ootko? Mulle tuli sille onnittelut, olette voittaneet tämän kisan ja tälleen. Mä olin ihan silleen, ei oikeesti mä pääsen Pariisiin, siis tajutteko? Pariisin matka. Niina! Ei! No hyvinhän se meni. Ootsä syönyt vähän sukkulaita? No Aisa on iso tyttö, mitä se osaa. Sukkulaata. Maas. Hello! Mä vaan kuvaan jonkun random pätkän nytte, koska laittauduin netiksi. Niin. Katsokaa. Se
Tää on videolla. No, se ei haittaa nyt. Eikö mene perässä? Mene! Vire! Mihin jätit kepin? Vili, hyppää. Mitä innoo? Sano moi! Meillä on nyt tässä vähän ahtaat sinua. Nyt ei. Hei kato, olisi pitänyt tulla vaikka tolle puolelle. Olisiko tolle puolelle? No siirrän. Mieti vaan. Rauhallinen paikka. Ingen. Toivottavasti tykkäsitte ja videoehdotuksia saa laittaa, mitä tänä vuonna haluaisitte multa nähdä. Ja me palataan seuraavassa videossa. Moi moi!